Kamina toimii ja lämpötila on kohdillansa. Ulkona on noin -2 ja sisällä metrin korkeudessa on 22 ja muuten 10 astetta. Eiköhän me pärjätä täällä. Huomenta, ollaan herätty. Tää on Suomen luontotuvan vieressä ja lunta sulatellaan ja pähkäillään toi, että tästä voisi pikkuhiljaa vaikka aamupala laittoon. Ja nyt ollaan tuossa Suomulla ja sitten kierretään tonne Pokkaniemelle. Kodassa kun ollaan, niin täällä on mukavat 10 astetta lämmintä sisällä. Siinä olisi aamiaistarvikkeet ja itse kuivattuja omenoita. Tossa niin ei paina sitten niin paljon eikä myöskään jäädy. Ja pussissa on aina ohjeet, mitä siinä tarvitaan lisää ja miten se tehdään. Ja valmis kaurapuuro höysteinä, omenat, ei kun syömään. Kota olisi purkuvaiheessa ja varusteita ja suurimpia osasta pihalle ja semmonen. Onko lunta? On lunta ihan riittävästi. Melkein riittää saappaanvarret. Ja täältä löytyy kamina. Suurempana modifikaationa tosiaan noin kulmapalaisesti tehdyt jalat, niin pysyy vähän paremmin sitten Novastove pystyssä. Ja sitten tämä tosiaan itse ommeltiin kiinni. Netistä löytyi valmis läpivienti, niin saadaan sitten piippu ulos. Ja vähän reitettiin yhtä putkea ja katiskaverkkoa sisään, niin siitä saa hyvä kipinä suojana sitten. Ahkion virittely kans käy ihan harrastuksesta. Tässä on tämmönen rautakaupasta hommattu muoviahkio ja vähän narua ja narussa on tämmönen kieppi kuminarua myöskin, mikä on sitten toimii vedon poistajana. Lähdetään liikkeelle, niin se ei nykäse sitten. Ja kuminarut on kiinni tosiaan tommosilla ihan, oliko ne sitten vaijeri kiristimiä, niin reijät ja tosta läpi, niin siitä saa hyvä lenki tolle. Ja sitten karabiineilla kiinni siitä, niin homma pysyy kasassa. Sitten toinen malli samasta ahkioideasta, tämä on aisallinen. Aisat on kiinni niillä. Siinä on noin karbiinit ja sitten on myös toi vedonpoisto. Ja sitten on laitettu ihan noi koussit ja kiinni noilla pleisseillä noin. Ja sitten siellä menee se aluputken läpi toi naru ja alaskepi tosi vähän niinku huomiovärinä. Ja sitten on pikkasen vahvistaa, kun toi aluputki se joko toi 12 millinen. Niin. Sitten on vähän dinkiskoa siinä ja sormiruuvia ja putki kiinnikettä. Tää on tämmönen viri-malli, mutta ainakin on testattu, että toimii, mutta katsotaan sitten. Eiköhän se pitempi pätkä katsoo, mitä se perittää. Joo, nää tulee sitten kiinni tuohon vyöhön kiinni nuo päät. Niin se on siihen. Taistelun hyönyt on modifioitu. Ei siinä hirveästi modausta ollut. Täällä on vaan nää karbiinit, sitten tulee niin vetopää. Joo. Se on semmonen. Nyt ollaan lähdössä aamulla, perjantai-aamuna sitten Pokkaniemen suuntaan. Keli näyttää olevan aika nuoskanen, niin varmasti riittää 6 kilometrissä ihan hiihtämistä. Eikon matka. No niin,
Nyt aloitetaan sitten Suomun kierto. Ja ei kun hankeen. Ah! Oh! Kilometri tultu vai mitä suurin piirtein? Onko sitäkään? Joo, keli on tosiaan ihan täysin nuoskonen, niin koko ajan jää suksenpohjat täyteen lunta. Paremminkin olisi kyllä voinut onnistua tällä kertaa, mutta näillä mennään ja vähän lyhyempi reissu sitten päätettiin tehdä. Joo, taas ollaan kodassa. Keli oli tosiaan semmoinen, että ei päästy siirtymään seuraavaan nuotiopaikkaan, vaan palattiin takaisin Suomulle. Ja nyt on tuossa porisemassa härkäpapu muhennos. Siinä on kuivattuja sipuleita tulossa ja sitten seuraavaksi menee mausteet sekaan ja sitten tulee itse härkäpavut ja vähän vielä vihanneksia, niin se on siinä. Jatketaan kokkailua. Siinä olisi härkäpavun muhennos valmiina ja viimeisteltiin muohenjuuston koudalla. Ei kun syömään. Viritykset jatkuu, eli kuivaustelinähän pitää olla, niin laitettiin tommonen Cordurasta ommeltiin tommonen pieni lakki tonne tolpan päälle ja sitten tulee alas 3 kappaletta tommosta nauharemmiä ja se on liukusoljet siinä ja se on kiinni tuossa narussa ja pari aurauskepin pätkää saa tommonen näppärä kolmio siihen ja sit voi sit ripustaa haluamansa tavara kuivumaan. Huomenta. Aamu lähtee käyntiin pekonilla ja siinä olisi kuivattuja kananmunia, vesi lisätty ja kokkeli alkaa tulemaan siitä. Nää lähtee. Pekoniaamiainen näyttää valmiina täältä. Suomulta löytyy myös nuotiopaikka ja se on se puuvaja ja myöskin keittokatos. Ja tietysti myös vessat. Aika tuulista täällä kyllä on. Katsomassa järven rannalla. Suomun rannalle. Näköis laiturikin löytyy kesällä. Melkoinen tuuli. Taas on reissu vedetty. Pari yötä oltiin kodassa ja koettiin suksia ja syötiin hyvin. Keli oli mitä oli, niin ei tuli hirveästi hiihdettyä, mutta muuten onnistui kun reissuja mukavasti. Mutta käytiin me kuitenkin kokeilemaan ahkio toimii ihan hyvin. Joo, ahkiot toimii ja kyllä. Rinkalla kanssa. Rinkan kanssa pystyi hiihtämään ihan hyvin. Joo, ei kaatunut kertaakaan itse asiassa. Ei pysyin pystyssä. Ja kota ja kamina se oli mukava testattu, että 2 yötä siinä. Kyllä. Mukava. Pikkasen kosto sisältä, mutta näin käy. Jos on talvella ja lämmittää telttaa, niin joo, 0 keli suurin piirtein nyt on ollut. Niin pikku pakkanen varmaan olisi ollut parempi. Sitä toivottiin, sitä ei tällä kertaa saatu ja sen mukaan edettiin sitten. Kyllä. All right. Joo. Ensi kertaan. Joo. Terve. Moikka. Moro.